Odota. Hei. Kamerasit käy jo, mutta saat leikattua set pois. Eikö se haittaa mitään? Näkeepähän kaikki virheet, mitä tässäkin. Odota. Jälki. Eiks niin, että sä käännyt vaan tonne päin, niinku poispäin minusta? Käännyin kahdesti. Mutta et kääntynyt tänne minuun päin. Hyvä. Sekin nätin. Älä mene. Käänny vasemmalle. Siinä meni vähän pitkä. Ei haittaa, mutta ihan oikein ohjasit, että kun koira meni sinne, niin siinä meni joku vanha jälki. Ne ihan selkeästi. Joo. Kaadettu heinästä. Hyvä. Hieno Bea. Mitä haitavaa. Hyvä.